tulla sitä alhaalta pois. Tuo naiset on niin järkeviä. Mä olin oikeassa sinä Ai mitä? Sopivaa hienoa. Niin se sanoi kyllä ihan toisella tavalla. Se sanoi, että 40 minuuttia. Kato nyt noustaan. Nyt sit puhuu. Eikä tuonne on tullut aikaisemmin pois sieltä. Ilmeisesti se johtuu siitä. Suu auki, ei mene korvat lukkoon. Siis miten korkealle Mä tää en menee? ollenkaan. 300 metriä, eikö se mene? Eikö se tuo? Ihan tonne. Sehän menee tänne nää jo. Ja sieltä Selvä. Sitten sieltä hypätä alas. Sulla on kätevä kameraa. Se on tämä. Toihan pitää olla meillä, kun me sitten kohta loikataan sieltä. Toihan menee tonne Facebookiin ja Vähänkö meidän pitää jäädä? Snapchatiin lopuksi. Nyt sä ylemmäksi mennä. Voi, nyt mä oon tosi pettynyt.